Hyvä. Ai se on tämmönen GoPro. Siinä on navi ajaa. Seis. Kiva kesä on mennyt kivasti. Ja ootte kerrynyt tehdä muutakin kuin pyöräillä. Tää on uusi lähtöpaikka tänään. Joten pitää olkaa kärsivällisiä. Mä oon ite kyllä ajanut täällä. Mutta mä oon ollut täällä. Ja tosiaan niitä sähköpostissa jo kerroin, että Esa on tänään. Mä haluan mennä uimaan.